Tagak kullat maarahapirra ja supeanaga. Okti leikka maaret ja supeana vaatsimin määtsis. Soi vaatsikka kuhka, otelko pisaneikka. Ko leikka tjohkan vähän, te alkki muste tsiellat ja veggat. Te formasi maarahofta ääräpeärnaga pohtimen tohko. Ko puolikka tohkos maaret ja musteleikka tjohkame pisani peana ja kiehtsei musti. Mutta neitä kalmanai viitasaput. Hasmanjilas puoli neitä maittaa maarakohtuslusa ja jääräi maarehes. Oatjunkon jaafkadi tupeatnaga. Maarakal arvidi, että neitä nää kufihtar ja tajai, että musta sahtaa kaskstiit. Kufihtar neitä kähtsei onas musti ja lemanai. Musta ikälyhtsä kaskstan, mutta okti muisteli okt ahku, että ikalka kosseke kufihtarit suovat tuohtadit maitike.